Ja siinä on sen verran kiire, kuten äskenkin nähtiin, että Kuosa yritti paljaseen käteen sitä palloa. 19-vuotias Aapo Kinnunen siinä hiljentää Bolt Areenan ja pakko vielä sanoa, että melkoista tyylittelyä. Eli nyt tullaan. Painepallo menee syvimmälle pelaajalle. Piironen on tulossa ja 1-1 taululla. Ja äsken tilanteen tasoittanut Toivola on se tehokkain. Ja Lieto. Oliko sisällä? Takarajatuomari ei ole näyttänyt vielä mitään. Hän juoksee nyt katsomaan rajaa. Katsoo. Nyt takarajatuomari edelleen seisoo siellä. Ei, mitään hirveän selkeää näyttöä ei ole tullut. Siinä pyöritään. Nyt tuli ensimmäinen näyttö. Se on pallo sisällä. Uutta. Maila. Kyllä, se oli juoksu. Omat koirat puree. Kouvolan pallonlyöjien kasvatti Iiro Nokkala ja peli on 4-1 Joensuulle. Läpi. Pienen räpylävirheen kautta ei ollut merkattu yritys, mutta Litille lyöty juoksu. Tuojana Konstakkalevi Kettunen taululla. Varmistaa sitä, että kun ensimmäisellä jaksolla... Nyt on taas tällainen tilanne, että tuomari juoksi. Joo, eli siis kolmas tuomari oli sijoittunut ihan eri tavalla. Selvästi yhden kotiutuspaikan vähemmän. Yksi yksi. Ja se tuli sellaiselta pelaajalta, että en olisi uskonut. Hatunnoston arvoinen suoritus, kakkoskärjen numero 7, Valtteri Luoma. Pinna. Näin on, Elmeri Lieto. Mahdollisen kotiuttamisen. Jahas! Se oli kakkosraja pomppu. Ja sen jälkeen Niemeläinen lähti hölmösti itse ykköselle. Aivan selvä palon paikka. Se olisi ollut kolmas palo. Mutta Kouvola heitti ykkösellä harhan ja tällä kyseisellä stadionilla, jos se menee ykkösen läpi, niin se menee yllättävän pitkälle. Niin sieltä sitten kolmoselta suoraan Lieto kotia ja peli on ratkaisi sillä läpärillään. Ekalla otetaan varsi syväpelaajaa kohti. Siinä oli kiire suorittaa, tämä oli niin hyvin suunniteltu ja toteutettu. Mitä tehdään toisella? Nyt tullaan. Pallo taas syväpelaajalle. Riittääkö käsi? Olisi riittänyt, mutta Vainio ei ota palloa kiinni. Olen itse sitä mieltä, että tuo olisi ollut pallo. Eli toisin... Ja Joma nimenomaan nyt kyttää niitä. Eli jos... No. Siitä onnistuminen.